muodikasta sitten. Kyllä mulla on muutenkin liian tekoa. Se älä teet. Tässä Matti tuijota. No, alan valmistaa. No se on oikein. Varmaan mettä. Katsokaa ton kuulaa. Oh. Miten täällä on hyvin? Eikö tää on ihan siistiä? Oh. Niin kuin aina. Kaikki viisi. No niin, onko teidän taktiikassa nyt jo? Se meni jo keskelle. Nyt kannattaa lähteä. Joo, joo. Juokse! Ja kerkeli. Ei ole vielä annettu. Merkkaan toivolle sitten vasta. Oliko se ystä? Se meni hyvin. Niin. Hyvä. You wanna know how to make me smile? Take control of me just for the night. And if I share my secret, you're gonna have to keep it. Nobody else can see this. Hyvä. Pelasit hyvin. Sä pidit tosi hyvin, se on päässyt eteenpäin. Eli ohi! Tarkastaako kohan? Oh. Nyt joku ampuu, etistä, kuka se ampuu. Ravista! Mitäs täällä on pelit mennyt? Hyvin. No kerro vähän mitä sä oot tehnyt siellä kentällä. No, voittanut. Voittanut? No, mitä, ootko tehnyt taas Special Tactics? Joo. Oho, kerrotko vähän niistä? En. Ai niin No, joo. solaista. Ai joo, okei, hyvä. No, kiva on. Häh? Voitko suositella muillekin lapsille? Joo. Sattuuko? Ei. Haluatko sanoa jotain? Onks kivaa? Oh. Mitä te touhutte tuolla? Ammutte niin pirusti? Joo. Se on oikein. Ja hauskaa on. Mitäs teillä menee? Hyvin. Hyvä. Ei muuta lisättävää? Ei. Okei.